Tämän herkullisemmaksi ei keihäsfinaali voi mennä. Suomalaisen vaarallisin kilpakumppani tulee Suomesta. Antti Ruuskanen ja Tero Pitkämäki ovat keihäsfinaalin ykkösnimet. Taisteluasetelmasta huolimatta veljeys kilpailupaikalla säilyy. Mä luulen, että he ovat kuitenkin sellainen pieni tuki ja turva. Ja se ainakin, joka pystyy sitten laukaisemaan, kaveri pystyy vähän laukaisemaan, jos siellä vähän yli yrittämistä tulee tai huonoja heittoja, niin otappas nyt vähän rauhallisesti ja hengitä pari kertaa. Kyllä se tästä hyvä tulee. Mä uskon, että tällaisia, tämä on niinku se urheilukaveruuden paras puoli, ja miehet ovat tuolla viivalla nyt jälleen kerran yhtä aikaa. Kaksikkoa täydentää Suomen jokerikortti Lassi Etelätalo, jolta Kangas odottaa pistesijaa. Mutta kun arvokisoissa ollaan, ulkomaalaisia kilpakumppaneita ei voi unohtaa. Kyllä saksalaiset molemmat, jotka ovat finaalissa, niin ovat vaarallisia. Ja Viteslav Veseliä ei missään nimessä saa unohtaa, että hänellä on kyllä potentiaalia heittää todella pitkälle. Venäjän mies on tietysti heitti pari 80 siihen, että kyllä löytyy sieltäkin suunnalta tehoja. Ja aina löytyy joku yllättäjä, mutta ei niitä nyt tietysti hirveän paljon suomalaisten ulkopuolella ja näiden edellä luettelujen jälkeen. Varsinkin Veseliltä on totuttu näkemään shokkialkuja. Kankaan mukaan suomalaisten kisa kulkee kuitenkin toista latua. Ykkösjuttu, että rakentaa sellainen rento alku ja kisan aikana pystyy hyvin rakentamaan sitten lisää metriä ja sitä kisaa pystyy kehittämään sen kisan aikana, ettei niin kuin yritäkään puhkoa aivan ensimmäisellä. 19.04 nousee kolmanneksi. Ei tarvitse kovin kauaa tässä enää odotella, kun kauan odotettu miesten keihän loppukilpailu alkaa. Tero Pitkämäki on valmis, ja niin on myös jälkikasvu valmis koti Suomessa. Siellä on Jimille jo lahjoitettu pieni keihäs, joka on sovitettu aivan jälkikasvun käteen, ja sitä on sitten uutta keihässukupolvea kasvamassa siellä. Joo, se on muutama kuva käytössä, ja täytyy sanoa, että huikeita kuvia, ja kotijoukkojen kannustus varmasti Teroa tänään siivittää, että siellä ollaan lippuineen valmiina. Aivan mahtavaa. Terveiset myös Jimille täältä. Kyllä, ehdottomasti. Joo, lämpimät terveiset. Kolme kovaa suomalaista mukana keihään finaalissa. Aina kun tämä laji on ohjelmassa ja sen päivän ohjelmassa, niin sen tuntee vatsan pohjassa, että jotain suurta on tapahtumassa. Ja toivottavasti ne odotukset eivät tänään petä ja uskotaan, että sieltä kaksi mitalia miesten keihästä tulee. Ja 3000 metrin esteet naisissa on ohjelmassa myös aivan tuota pikaa. 23 vuotta on kulunut siitä, kun Suomi on viimeksi pystynyt kaksi mitalia keihäänheiton loppukilpailusta ottamaan. Tässä keihään loppukilpailun osallistujat. Siellä mukana Lassi Etelätalo heittää toisena tässä finaalissa. Tero Pitkämäki viidentenä ja Antti Ruuskanen päättää tämän kierroksen, eli 12 mies loppukilpailussa heittovuorossa. Aika herkullinen on asetelma, jossa Viteslav Veseli pääsee heittämään muun muassa ennen Teroa ja Anttia sitten neljäntenä. Ja Veselinä on niitä kavereita, jotka... Pettymys tässä 3000 esteissä, ei voi muuta sanoa. No niin, katsotaan tähän Lassi Etelätalon heitto väliin. Tästä alkaa suomalaisittain myös miesten keihään loppukilpailu. Ja keihässä tuo heittosuunta on nyt eri kuin naisten loppukilpailussa. Siitä Lassin ensimmäinen heitto. Ja se tulee sinne 77 metriin. Näin on ensimmäinen suomalainen nähty tässä EM-loppukilpailussa. Minä en kiitokset tästä kuin... Ja sitten keihään loppukilpailuun puolustava mestari, maailman mestari Viteslav Veseli, tsekki. Ensimmäinen heitto tsekiltä, joka yleensä räväyttää ensimmäisellä kierroksella, mutta ei räväytä tänään. Ei tänään. Vähän ei yli 75 metriä. Ja kyllä toi Veselin katse kiertää tuossa alustassa vähän turhan usein. Se oli karsinnassa, hän raapi ja kuopi ja katseli ja ei pääse alustan kanssa sinuiksi. Ja vauhdinottorata on pikkusen hänelle liian lyhyt. Ja tuntuu, että on hyvin ongelmakeskeistä ollut nyt tämä Viteslavin lähestyminen tähän finaaliin.
tietysti suomalaisittain se on erinomainen asia, mutta on tämä kaveri semmoinen, että kun se yhden heiton saa kohdalleen, niin sitä pitää jokaisella heitolla vielä vähän jännittää ja pelätä. No niin. Ja Tero Pitkämäki tässä näin valmiina. Hienoa työtä karsinnassa. Ja nyt ensimmäisen kierroksen heitto. Siitä lähtee, Keihäs nousee korkealle. Ja pitkä heitto sieltä tulee, mutta varastossa on varmasti vielä 80 Keulille. Ei taida ihan Keulille mennä, jos toi grafiikka pitää paikkansa siellä, niin Tarabini heitto on muutaman sentin pitempi, mutta 80 kuitenkin Terolta. Se on ihan hyvä se perusheitto, niin kuin on ollut puhetta tästä, meidän kaksikko tai kolmikkokin yrittää lähteä höntyilemättä kisaa ja heittää semmoisen hyvän suorituksen tuohon alle. On siihen muutaman metrin voinut tulla lisää, mutta että tehoja pikkuhiljaa lisäillään sitten. Hannu Kangas täällä seuraa 80-21. Jag var statistiktvålog precis efter ettan och jag är väldigt bra på taktiklopp och sånt, så det är klart att folk ska vänta sig medaljer av mig. Jag gjorde själv det, jag sprang ju enbart för guld idag. Jag tänkte att det var medalj, utan det var bara guld som gällde för mig, så det är så här det ska vara. Så du har ingen aning vad händer? Nej, inte just nu, kanske sen när jag har liksom hunnit lugna ner mig och fundera igenom så kanske jag vet mera, men jag vet inte. Tackar Sandra. Ja siinä Eriksson totesi tosiaan, että hän ei tiedä yksinkertaisesti, mikä tässä meni pieleen. Hän ei vaan yksinkertaisesti ollut tänään kunnossa. On ollut aavistuksen verran väsynyt tässä viime päivinä. Mahdollisesti sitten energiatasot eivät olleet ihan... Mutta katsellaan. Ja Keihäs paikalle. Mätas johtaa. Rabin toisena. Sitten Pitkämäki ja Etelätalo. Kärki kolmikko on heittänyt yli 80. 81 ei kukaan. Matala heitto Ruuskaselta. No ja niin. Kärkeen menee. Ruuskanen kärkeen. Vaatti. Sieltä tuli heitto, joka on lähelle 85 metriä. Antti Ruuskanen päätti näin ensimmäisen kierroksen. Tähän tyyliin sukeltaa ja Keihäs lentää tyypilliseen tapaan matalalla. Ja näin Ruuskanen Keihäskisan kärkeen. 83-81. Pusten hopeamitalisti kahden vuoden takaa. Siinä kyttäili ja katseli vähän taakseen, minkälaista vauhtia pidetään, kun tässä suomalaiskaksikko katsoo, mitä tekee Lassi Etelätalo. 78-29. Ihan kelpo aloitus Etelätalolle, joka usein vielä ensimmäisellä kierroksella vähän säästelee niitä paukkuja. Ja nyt ei muuta kuin antaa mennä vain. Ruuskanen siis johtaa kisaa. 83-81 ja Lassi on kilpailussa viidentenä. Neljä miestä on onnistunut ylittämään 80 metriä. Toinen kierros käynnissä ja siitä lähtee Keihäs ilmoja teille. Ja nyt jää... Yliastuttu myös. Tulee Lassi aivan liian ahtaalle tuohon viivaan ja yritti selvästi vähän kovemmilla vauheilla, kovemmilla teholla tulla ja ajautui ihan siihen viivan päälle ja saman tien sitten tulee sieltä viivan yli. Joten tälle kesälle. Jan Zelesny tarkkana Keihäs paikalla, sillä hänen suojattiinsa Veseli. 76 metrinen vain ensimmäisellä kierroksella, joten ei tullut sitä pelättyä pommia. Nyt tulee valtavan hyvännäköinen kaari, joka nostaa kyllä tsekin tässä pelissä kakkossijalle. Mutta ei vielä lyö tässä sellaisia metrilukemia, että millään tavalla horjuttaisi Ruuskasen johtopaikkaa, mutta nousee kakkoseksi. Tsekkiä ei lasketa pois missään tapauksessa laskusta. Karsinoissa oli jo vaikeuksia, mutta niin usein sitten kaivannut sieltä uudenlaisen virran. 81-98, mies on kakkosena. Ja sitten Tero Pitkämäki heitto paikalle toista kertaa tässä loppukilpailussa. Pohjalla 80-21. Näkee ilmeestä, nyt on keskittynyt katse. Imi seuraa kotona, mitä isä tekee Zürichissä paikan päällä. Siitä toinen kierros. Keihäs lähtee ilmaan. Se nousee korkealle ja se tulee pitkälle. Se on lähes 85 metrinen. Ja näin siirtyy Tero Pitkämäki tämän Keihän loppukilpailun kärkeen. Ohittaa Antti Ruuskasen. Se on reilusti päälle 84 metriä. Ja nyt tulee sellainen heitto Pitkämäeltä, mitä tässä tarvitaan. No niin, nyt käydään jäsenten välisiä niin kuin se pitää ollakin. Pitkämäki nokittaa Ruuskasta vähän.
ei uskalla vielä sanoa, että siellä olisi kaksi mitaliheittoa. En siihen ihan jaksa uskoa, mutta kaksi erittäin hyvälle sijoitukselle päätyvää tulosta on jo. Ja tässä heitetään toista kierrosta. Siellä on molemmilla vielä pitkä potku tulossa. Sen näkee kaikesta. 84-16 Suomella tässä keihäsfinaalissa. Kaksoisjohto. Ne kaverit Pitkämäki siellä tsemppaa toisiaan. Pitkämäki johtaa Ruuskanen kakkosena. Itsensä mestaria. Antti Ruuskanen päättää toisen kierroksen kilpailussa toisena. Pitkämäen 8-4 sijalla. Nyt on pitkä! Sieltä tuli 8-7. Ruuskanen siirtyy ylivoimaisesti keihäskisan kärkipaikalle. Aivan mahtavasti lähtee tässä. Nauttikaa. Sinne lähtee taivaalle tuo keihäs. Ruuskasen kädestä. Se on mitaliheitto varmasti. Onko voittoheitto? Sitä ei vielä tiedetä. Valtavasti ruutia, aivan mielettömästi ruutia tuossa kiskaisussa. Ja näin mitataan tuo tuuletukset sieltä ilman muuta. Mies, vielä jonka lähtönopeudet on ollut ihan mielettömiä tässä keihässä. Yli 30 metriä sekunnissa lähtönopeuksia ja sitä on vain odoteltu, että se asento lähtisi ja nyt se lähtee asentoon oikeassa paikassa. Matala viuhuva heitto oli vielä tämäkin. Nyt 12.40 vauhtiseen juoksuun, niin se ei ehkä Farahille vielä tällä hetkellä sopisi. Nämä kisat sopii kyllä ja nyt Lassi, hei, siihen samaan reikään nyt. Lassi Etelätalo heittovuoro on kolmas kierros, 78-29 pohjalla. Lassi on kilpailussa kuudentena. Anna mennä vai Lassi? Siitä lähtee keihäs. Hyvännäköinen on kaari tällä kertaa ja se tulee 80 metriin. Se tulee 80 metriin, mutta ei se auta nostamaan Etelätaloa Tarabinin ohi, koska Tarabinilla on pohjalla 80-35. Antaa kuitenkin pikkusen elintilaa tuonne taaksepäin ajateltuna. Nyt sitten kolmea jatkokierrosta. Lassi on sijalla 6 tällä hetkellä ja nyt tulee lähes 80 ja seitsemäs mies on heittänyt 7-7, että siinä nyt on pikkusen tilaa. Toivotaan, että tämä riittää Lassilla eteenpäin. 79-74, mutta kyllähän toi Ruuskasen rykäisy. Aivan. Mitali tulee varmasti. Kyllä, se on varma mitaliheitto. Korkeudessa mukana. Neljä hyppääjää tuossa korkeudessa. 199 neljä hyppääjää nähdäkseni tuossa vielä. Koska puolen Kasperšukkakin on vielä. Plussa Euroopan mestaruudesta. Ja miesten keihässä hetken kuluttua heittovuoroon Tero Pitkämäki. Kyllä tämä on herkullinen tulosluettelo tässä vaiheessa, kun sitä katsotaan. Antti Ruuskanen johtaa 86-85. Tero Pitkämäki toisena 84-16. Ja vielä Lassi Etelätalo kuudentena 79-74. Ja on muistettava, että sekä Terolla että Antilla vielä heitot tällä kolmannella heittokierroksella jäljellä. Röhler on muuten todella suurissa ongelmissa, heittänyt ensimmäisellään 70-31 ja toisellaan 66-52 ja yksi heitto on jäljellä kammetakseen itsensä edes tuohon 8 joukkoon, joten aivan sekaisin on toistaiseksi ollut Röhler. Ja sitten nähdään Tero Pitkämäen vastaus Antin toisen kierroksen heittoon. Olen varma, että tänään tulee vielä pitkiä kaaria ja se on hyvän näköinen heitto. Jälleen Pitkämäki heittää, mutta ei se sittenkään lennä kuin vähän päälle 80 metriä. Mutta sarjaa tekee kyllä Tero tässä jälleen. Kaikki heitot päälle 80 ja kilpailu on vasta alkanut. En millään usko, että 8-4 on Teron viimeinen sana tässä kisassa, että kyllä sieltä vielä tulee pitkä potti. 80-83. Röhlerin tilanne on kyllä tällä hetkellä tukala ja muut suosikit on Tarabin, Veseli tietysti toisena ja viidentenä. Röhler tippumassa tällä hetkellä kolmelta viimeiseltä kierrokselta. Niin, Hoffman on kahdeksantena 76-05 ja sitten Risto Mätas yli 80 paiskasi. Nyt tuo perä laahaa aika rajusti tuossa ja keihäs nousee korkealle, putoaa sitten sinne 76 ja risaan. Ja näin ollen Virolainen on tässä kilpailussa, mutta
sieltä vikoo puuttuu ja Ruuskanen. Ja sitten Antti Ruuskanen kilpailua, voidaan sanoa ylivoimaisesti johtava. Piala Vetinen pistää ja pistää muuten pitää! Siinä on heitto! Antti Ruuskanen! Aivan mieletön heitto! Se on 88 metrinen. Anttihan täällä leipoo sellaista pullaa, että ei muuta kuin uuniin. Se on meidän jättipaukku, 88 metrinen. Antti Ruuskanen! Ja tällä otetaan jo, en tiedä onko se kulta, nimittäin pitkämään vastausta odotellaan. Se on jättiläinen tämä, 88.01. Ei tullut Pielaveden ennätystä, se on Laukkasella vielä parikymmentä senttiä pitemmällä, niin kuin Antti tuosta totesi, että kunnan ennätystä ei tule, mutta Euroopan mestaruus on kyllä nyt todella lähellä ja nyt oli nätti heitto, siinä oli kaikki kohdalla, nyt se kerrankin lähti sillä lähtönopeuksilla, mitkä Antin kädestä tuohon keihäseen tämähtää, niin se lähti sinne just siihen rakoon, kun se pitää lähteä. Ja oli mahtavaa nähdä, että se potentiaali Antilla realisoituu Euroopan mestaruuskisojen finaalissa. Aivan! Oi Turkanen sentään. Ja sitten jälleen keihäseen täällä. Kolme viimeistä kierrosta jäljellä, neljäs kierros ja Lassi Etelätalo 79-74. Suomella kilpailussa kaksoisjohto, mutta katsotaan millä tavalla Lassi tästä suoriutuu. Ei tule vieläkään 80 eikä parannusta Lassin sarjaan, mutta kuten Mika tuossa ennen starttia totesi, se on hienoa ja positiivista, että Etelätalo on 8 parhaan joukossa ja pääsee heittämään täydet 6 heittoa. Tällä hetkellä jopa 6 parhaan joukossa, meillähän on ihan unelmatilanne tässä sieltä 1, 2 ja 6. On tällä hetkellä suomalaisten hallussa ja kyllä Ruuskasen heitto on lyönyt aika monelle jauhot suuhun. Siellä Veseli tuloksessa 81-98, Tarabin 80-35. Ja nyt jo voidaan sanoa, että Andreas Hoffman, molemmat saksalaiset, jäävät 8 parhaan joukosta ulos. Röhler tulokseen 70-31, finaalin viimeinen. Hoffman 77-42 ja 9. sija. On ollut suomalaisten show ainakin toistaiseksi. On. Kyllä nautitaan. Mutta tämä mies on kyllä vaarallinen. Ja joka kerta kun Veselikin keihään käteen ottaa, niin syytä on olla varpaillaan. Ainakin pitkämään suhteen. Niin, kyllä 88.01 on sellainen kaari. On se kova tulos. Dimisi ennen heittopaikalle. Seuraavaksi ennätys on kaverilla 88.84. Tällä kaudella 85.92. Ja avauskierroksella tuli tuo reilu 80 mies on viidentenä ja siitä niin lähtee keihäs, mutta ei kanna. Ei, todella vaatimaton. Astuu heittosa yli. Sekasin on siellä miehet heittopaikalla. Eikä varmaan ihan kaikkinensa alustan takia. Että siinä voi olla Pielaveden ja Ruuskasella jotakin osuuksia. Niin, siellä varmasti jännitetään myös Aba Kuumovan suunnalla tuore isä Tarabin, jos jännitetään myös Jimi, jännittää miten isä Tero täällä pärjää, niin ihan sama tilannehan on Dimitri Tarabinillakin. Risto Mättas, Viro, 80-73, ensimmäisellä heittokierroksella heitettynä pitää virolaisen neljäntenä. Siitä tiukat venyttelyt ennen suoritusta. Mättäshän nähtiin loppukilpailussa myös vuosi sitten, silloin finaaliin 8. Ja näin lähtee virolaisen kädestä keihäs. Ei riitä tämä heitto. 80-73 edelleen virolaisen paras noteraus. Ja sitten tsekkiheittäjä Veseli. Ei olla nähty Veselin salamaa täällä Zürichissä. Ja usein tämä mies on heittänyt arvokisoissa näillä alkukierroksilla todella rajuja tuloksia. Arvokisavoittoja on Veselille tullut tässä viime vuosina.
maailmanmestari viime kesältä tässä näin, mutta siellä on niin raju heitto alla Ruuskasella. Keihäs lentää kyllä nyt 82 metriin tuossa ja miehellähän on tuo 81-98 ja 30 senttiä vähemmän heitti edelliskierroksella. Siihen samaan reikään osuu nyt selvästi. Joo, parantaa varmaan vähän, mutta ei sijoitustaan kuitenkaan. Tulosta kyllä. 82-68, joten tsekki mukana pelissä kolmantena. Ja sitten on jälleen aika ottaa Tero esiin, nimittäin 84-16. Toiselta heittokierroksella on tässä vaiheessa alla. Ja siitä Pitkämäki, neljättä heittokierrosta mennään. Ja nyt hyvää lentoa Keihäs, siitä lähtee Pitkämäen heitto ja se on 81 metrinen. Ei paranna Pitkämäki neljännellä kierroksella. Vähän näyttää sille, että Tero saa ihan välitettyä kaikkea voimaa tuohon Keihäseen. Se näyttää niin kuin lähtee asentoon ja alku näyttää hyvältä, mutta sitten siinä ei ole sellaista potkua ja kantoa. Tosiaan oli todella vaikuttavan näköinen se Ruuskasen heitto sivusta päin kuvattuna, kun se Keihäs saa todella kyytiä ensimmäiset 30 metriä. Siinä on karmea lyönti takana. Ja kun se lähti siihen asentoon nyt, niin sitten tulos oli nähdyn kaltainen. Pitkämäelle neljäs yli 80. Ja nyt Pialaveden ennätys peliin. No niin, 88-01 alla ja nousujohteinen on ollut tuo sarja. Ja siitä lähtee matala heitto jälleen. On siinä potkua kyllä valtavasti, mutta ei paranna tällä 84. Joka no, tapauksessa Pialainen näyttää, että juu, vähän lisää ilmaa. Nurtsin pintaa pitkin menee, mutta se edellinen eros tästä, samat lähdöt tässäkin on. Ja nyt nähtiin sitä, Antti, mitä aika usein nähdään, että vinha lähtö, mutta se ei saa nostetta tonne alle. Ja niin, semmoinen se oli, mutta kuitenkin melkein 84 metrin. Että kun se... Ja nyt Keihäheitossa Lassi Etelätalo, Leo Pusan valmennettava kilpailussa kuudentena. Ja nyt yli 80 metrin heittoa ilman muuta. Lassi kourasta odotellaan, siitä lähtee karjaisuun saattelemana Keihäs. Nyt ja on se hyvä! Lentää! Se lentää kolmoisjohto! Kolmoisjohto Suomella! Lassi Etelätalo! Näin Joensuun Katajan mies! Aivan loistava! Ja kun muistetaan se, mikä tarina tässäkin oli, kuinka jännittävää hetkiä elettiin karsinnassa. Lassi viimeisenä loppukilpailuun. Ja katsokaa, mikä latinki tässä on! Siinä on todellakin voimaa takana! Aivan mieletön potku ja Suomella kolmoisjohto Keihään heitossa. Lassi syttyy vähän hitaasti, onneksi pääsi kolmelle viimeiselle kierrokselle. No ei se onneksi ollut tällä kertaa edes tiukalla. Ja nyt sieltä tulee 83-16 ja nyt pidetään asemat. Nyt ei ketään enää ohi, puhalletaan pelipoikki, tämä riittää meille. Uskomaton. Ei me voida enempää oikein tilatakaan, että mahtavaa. Uskomaton keihäskilpailu. Ruuskanen, Pitkämäki, Etelätalo, kolmen kärki. Kisoissa. Ja sitten Keihäsen, jossa Dimitri Tarabin seuraavaksi heittovuoroon. Tarabin kuudentena tuloksella 80-35. Ja tätä kolmoisjohtoa me emme kyllä luovuta muille. Tarabin. Siitä lähtee venäläisen kädestä Keihäs ja se on päälle 80, mutta ei riittävästi. Tämänkin heiton jälkeen Ruuskanen, Pitkämäki, Etelätalo edelleen dominoi tätä EM-finaalia. Kyllä tässä Tarabin parantaa, kyllä 81-24, ohittaa Risto Mättaksen tuossa viitospaikalla. Veseli kuitenkin pysyy myös yhä edelleen venäläisen etupuolella. Ja no toi Ruuskasen sarja aivan hurja. 83-81, 86-85, 88-01 ja 83-69. Se etenemään vain muutaman askeleen ja Sveitsin viesti menee siinä. Ja nyt on Keihäässä viides heittokierros Veselillä. Nelossia. Suomalaiset ovat edellä. Ja tästä lähtee tsekki. Paransi edellisellä kierroksella jo. Ja mies sukeltaa siellä, Keihäs lentää hyvänäköisesti. Voi. 85 lähes ja tulee sinne lyömään kiilaa. Kakkoseksi menee. Ja tässä coachi Selesni.
Nyt sai Veseli heiton aikaa, että hän on tuskaillut tuolla merkkien ja vauhtien ja heittämisen kanssa, mutta nyt näki heti alkulennosta, että Keihäs lähtee hyvään asentoon ja tulee 8-5 ja taitaa myöskin mennä Teron edelle ja meneekin varmasti, jos joo, kyllä sinne väliin menee. Näin. Teron-viivan etupuolelle. Ruuskanen, Veseli, Pitkämäki, Etelätalo, neljän kärki. 84-79 on Tšekin viidennen kierroksen heitto. Ruuskanen johtaa. Nyt pääsee Tero heti tuoreeltaan vastaamaan. Ja nyt vaaditaan siis päälle 84-79 kantava heitto. Tai tuo samakin riittää. Tero Pitkämäki, viides heittokierros. Siitä Ilmajokinen tai Seinäjokinen, aivan miten vaan. Keihäs ilmaan, se on päälle 80. Se on päälle 80. Lennä, mutta ei se lennä sittenkään tarpeeksi pitkälle. Voi pahuksen Veseli, kun meni heittämään tuon 8-4, lähes 8-5 tuohon ja meni kakkospaikalle. Mutta kyllä Pitkämäki tässä kaivaa ja teroittaa taistelukyntensä. Se tuntui todennäköisesti hyvälle, lähti kädestä Tero, pikkusen tuuletti sen perään, mutta metri siihen tarvitaan lisää. Metri tarvitaan lisää. 83-89 ja Hannu Kangaskin seuraa Keihään lentoa siinä, missä me kaikki. Ja sitten Antti Ruuskanen päättää viidennen heittokierroksen. Tässä näin, löytyykö vielä nahkeista lisää? Hyvää sarjaa heittänyt Pielaveden mies. Ja hieno sarja jatkuu edelleen. Ruuskanen on kullassa kiinni, on vankasti. Katsokaapa, kun sarja tulee ruutuun tuohon. Se on Antti Ruuskasen ylivoimaisesti elämän kovin keihäskilpailu, keihässarja. Huonoinkin heitto on, onko se yli 8-3? On. Yli 8-3 puolikas. Joo, tai tuo neljäs jo. Nyt 84-62. Viimeinen kierros. No niin, sitten tämä jännitysnäytelmä huipentuu. Viimeinen kierros. Lassi Etelätalo neljäntenä, Tero Pitkämäki kolmantena ja Antti Ruuskanen johtaa kisaa. Ja kyllä tässä Etelätalo aika temput teki tuolla viidennellä kierroksella. Heitti 83-16 tuloksen, joka Joensuun miehen nosti siis siinä vaiheessa kolmospaikalla. Ja nyt kaikki peliin, mitä ikinä on, vain rahkeissa varaa. Siitä Lassi liikkeelle. Kuudes, viimeinen heittokierros. Keihäs nousee kyllä pystyyn. Nousee pystyyn. Ja ei parana Etelätalo tänään, mutta kyllähän arvokisa debyytti tässä finaalissa on loistava. Ja ennen kaikkea se hermo viidennellä tulee 8-3 ja se nostaa Etelätalon tänään tässä vaiheessa neljänneksi. Mahtavaa, että Lassi sai näin kovan onnistumisen hetken. Oli jo kiinni jopa mitalissa, mutta tietysti Veseli kokemuksellaan ja kovalla heittorutiinilla ja ennen kaikkea irtiottokyvyllään. Kyllähän sen tiesi, että Veselillä on eväät heittää pitkälle, jos vain pääsee tuon alustan kanssa sinuiksi ja saa Keihään teknisesti tuonne taivaalle haluamallaan tavalla. Ja näin nyt kävi. Veselin sarjakin on kuitenkin 4 heittoa päälle 80, joten ihan ansaitusti mies siellä mitalikolmikossa tällä hetkellä on. Toivotaan, että Lassi säilyy tuolla upealla neljännellä sijalla. Ja sitten sieltä tämä mies on ehkä suurin uhkaaja siihen. Niin, sinne kiiputettiin väkivahvalle venäläiselle Dimitri Tarabinille. Keihäs ja Tarabin, vasta nuori mies tosiaan, 23 vuotta täyttää, puhaltelee siinä vähän väryä, että ote olisi pitävä heitto hetkellä. Tarabin tässä näin. On kyllä melkoinen voimanpesä. 81-24 edellisellä kierroksella. Löysikö juonesta kiinni? Siitä lähtee terävästi ja nyt käsi matala, heitto matala. Ja se on todellakin lyhyt, alle 70, joten Tarabin ei ole mitaleilla. Korkeintaan viides. 81-24. Ja kolme suomalaista neljän parhaan joukossa. Mitali on jo. Risto Mätäs enää voi sen estää. Mitali on jo varma. Kaksi mitalia on varma, jos Risto Mätäs ei onnistu tässä heittämään päälle 84 metrin.
mikä kilpailu. Ja siitä Viron mies 80-73 on Mattas tässä kilpailussa heittänyt. Ennätys 83-48, eli ennätysparannusta vaatii myös reilusti, ja eikä tule sitä. Se on varma, kaksi mitalia Suomeen. Ja myös neljässä. Se on jo varma, ja Lassi Etelätalo toden totta on vähintään, ja on kilpailun neljäs. Aivan loistavien tähtien alla on suomalaisittain tämä kilpailu sujunut, ja huipentuma on edessä, mutta kaksi mitalia tulee, se on jo varma juttu. Aivan mieletön tämä loppu tulee seuraava vielä olemaan. Seuraava heittäjä ratkaisee sen, tuleeko Euroopan mestaruus Suomeen, koska hänen jälkeensä on enää kaksi suomalaisheittäjää jäljellä. Tämä mies ratkaisee nyt sen, onko suomalainen keihäsmies Euroopan mestari. Vitsislav Veseli, Zelesny, legenda tosiaan siellä katsomossa. Veseli keskittyneenä viimeiseen heittoonsa. Ruuskanen 88-01 johtaa kilpailua. Veseli kakkosena. Eli mieletön heitto tuossa viidellä kierroksella. Ja siitä Tšekin viimeinen heitto. Noin lähtee keppi ilmaan. Perä laahaa hieman ja keihäs putoaa tuonne 80 alle. Suomessa. Suomeen tulee kultaa. Suomeen tulee kultaa keihässä. Mutta kummalle? Vielä kaksi heittäjää. Molemmat suomalaisia. Ja nyt Tero edes sen verran, että saatais se kaksoisvoitto sieltä pois. Ja tämä on todellakin ollut supersunnuntai. Tämä on sitä. 40 vuotta sitä on odotettu. Ja keihäs kulta Euroopan mestaruuskilpailuissa tulee Suomeen. Antti Ruuskanen tässä vaiheessa kiinni mestaruudessa tuloksella 88-01. Ja Tero Pitkämäki kolmantena tuloksella 84-16. Ja vain Tero ja Antti ovat kilpailussa jäljellä. Ja nyt siitä vielä Tero, pistäpä oikein kunnolla. Kunnon rykäisy, kunnon kaari tähän viimeiselle heittokierrokselle. Ja kaksoisvoitto Suomeen. Ainakin Veselin edelle. Ainakin Veselin edelle. Ja nyt meillä on täällä kaikki 84-79 on nyt se minimimaali. Ja siitä lähdetään liikkeelle. Tero Pitkämäki, maailman mestari. 2007 arvokisa menestystä vaikka kuinka paljon. Loistava kisahermo Pitkämäki. Viimeinen heitto, kuudes heitto. Tästä lähtee liikkeelle ja se on hyvännäköinen kaari. Se on pitkä kaari, Ei riitä. Se on lähellä, mutta ei sittenkään tarpeeksi pitkä. Pitkämäen sarja on loistava, mutta ei Turkasen tulimani tämä riitä sittenkään Veselin lyömiseen. Katsotaan paljonko ero on. 84-40. No vähän enemmän häviää jää. 39 senttiä, mutta tässä on EM-pronssimies. Tässä on jälleen arvokisamitalisti Tero Pitkämäki. Ja tässä on kultamies Antti Ruuskanen. Vielä tähyää sinne. Pannaanpa uudet metriluvut vielä. Rekordi. Euroopan mestari on Antti Ruuskanen. Odottaa ilmeisesti samaa keihästä, jolla Tero äsken heitti. Ja vielä näkyy Antin silmistä, että latausta voisi olla tähän viimeiseen heittoon. Nyt on kulkenut kisa niin älyttömän hyvin, että Antti hakee vielä pitkää potkua tähän loppuun. Ja jos vielä parantaa, niin se on temppu. Ja kuvitelkaa, nämä on EM-kisojen viimeinen suoritus. Aivan mahtavaa. Ei ole nyt näissä kisoissa. Ronssi Ruuskanen on kulta Ruuskanen. Kulta Antti. No niin, siellä on jo. Ja Latinkia on takana. Tästä lähtee EM-kisojen viimeinen heitto kultamieheltä. Matala kaari. Voimaa takana jälleen. Ei paranna. Mutta Euroopan mestari on täällä näin. Kädet ylös. Näin mahtavasti. Antti Ruuskaselle kultamitali Zürichin Letzigrundilla. Ja siinä onnittelut. Mahtavaa. Onnittelut myös Aki Parviaiselle, onnittelut Hannu Kankaalle, onnittelut Leo Pusalle, jotka ovat tämän GS3-kon valmennuksessa takana. Ja myös ennen kaikkea lajivalmentaja Kari Ihalaiselle, joka sitten näiden miesten perään katselee leireille ja monissa harjoituksissa.
Tosiaan 40 vuotta sitten on viimeksi tullut Euroopan mestaruus Suomeen. Lajivalmentaja Kari Ihalainen, minkälainen hetki tämä on ja kuinka merkittävää tämä on? Totta, tässä on erittäin merkittävää. Tätä on odotettu monta vuotta, mutta aina on jääty sinne hopialle tai pronssille, mutta on se hienoa, että Antti teki sen nyt. No mitä lajivalmentaja ajatteli, kun se huippuheitto tuli? Mä ajattelin, että onpa Antilan käsi kunnossa, kun pystyi noin riskoja vetämään. No kerro vähän siitä heitosta, että oliko siinä ihan kaikki nyt kohdallaan? No kyllä suurin piirtein sillä, että Antti saa keihään nousemaan, niin kuin normaalisti lähtee ihan suora suuntauksella. Mutta nyt se saa tuolla nostettua sen verran korkeuksia, että se lentää. Jossain kohtaa Suomella oli jopa kolmoisjohto. Osasitko sinä lajivalmentajana aavistaa sen? No kyllä mä semmosia unelmia näin tuossa, mutta sehän se on ollut mielessä monta vuotta, mutta vuonna 32 on viimeksi tullut. No milläs tavalla keihäsmiehet aikovat tätä nyt juhlistaa, kun Lassi Etelätalokin on hienosti neljäs? No katsotaan tästä, kunhan nyt päästään lehdistöstä tuossa sitten on haettava keihät, niin katsotaan illalla mitä tehdään. Niin siellähän oli se pieni detalje, että kaikki suomalaismiehet heittivät Lassin keihällä. Aika onnekas keihäs. Joo, se on erittäin hyvä lentämään, kun kaikki sitä käyttivät. Kiitos paljon ja isot onnittelut. Kiitoksia. Siinä kolme suomalaista urhoa. Ruuskanen, Pitkämäki, Etelätalo. Ruuskanen, Euroopan mestari, Pitkämäki, pronssia. Ja Lassi, Etelätalo, nelosia, kun tätä tulosmonitorista katsoo, kun siellä kolme sinivalkoista lippua on neljän joukossa, niin kyllähän se koskettaa. Veseli hopealla. Loistava kolmikko meillä tässä. Tero Pitkämäelle jo kolmas Euroopan mestaruuskisa mitali, yksi hopea, kaksi pronssia. Maailman mestaruus tietenkin ja vielä olympiamitali siihen kaupan päälle. Ruuskasen mitalikokoelma täydentyy nyt olympiapronssin ohelle Euroopan mestaruus. Kisapäivä Zürichissä. Tässä on hienoa. Tässä se on ja tätä kelpaa katsella. Rabin ja Mätas Etelätalon jälkeen täällä Jordan, Kranz, Hoffman, Nichiporuk, Bruns ja Röhler. Siinä he ovat, Euroopan mestari, pronssimies ja EM Nelonen. Otettiin sinne Veseli mukaan ilman muuta kanssa. Veseli siinä jauhaa energiapatukkaa. Otetaan sinne väliin ilman muuta. Siinä on Euroopan neljä parasta keihäsmiestä. Ja kolme Suomesta. Oho. Ja tosiaan tämä oli viides Suomen EM-kulta keihään heitossa miesten keihäässä Matti Järvisellä. Kaksi kultaa, 34-38, Toivo Hyytiäinen vuonna 50 ja Hannu Siitonen, niin kuin tuossa tuli todettua, tosiaan edellinen Euroopan mestari 40 vuoden takaa. Voi sanoa, että en ihan oikein itse muista sitä Rooman kisaa ainakaan kauhean elävästi. Olympia kolmonen on nyt Euroopan mestari. Kaksi kertaa on Antti sijoittunut MM-kisoissa viidenneksi. Ja nyt Euroopan mestaruus heti ensi yrittämällä. Ja ilman muuta kunniakierrokselle tässä lähtevät pojat. Ja katsotaan vielä, se on niin nannaa kyllä, aivan herkkua tämä kolmannen kierroksen heitto. Tässä se tulee. Pohjalla oli toi 86, 85. Tällä heitolla irtoaa Euroopan mestaruus. Oma ennätys oikeaan paikkaan. Ja samaan aikaan tuosta keihäsmiehet painelevat tässä kunniakierroksella selostamoiden ohi myös. Ja ovat hyvin iloisia ilman muuta. Antti Ruuskanen leveä hymy kasvoillaan. Siinä Lassi Etelätalo ja Tero Pitkämäki mukana kunniakierroksella. Ottavat yleisön täällä. Ja toi oli hyvä heitto. Ei vieläkään Pielaveen ennätys. Siinä Juha Laukkaselle terveiset. Se korpeaa vielä miestä. Ja täällä tosiaan tätä poikien juhlintaa. Kempainen, onnittelut tietysti myös valmennusjohtajalle. Keihäsmiehet olivat jälleen loistavan hyviä. Ensi vuonna kilpaillaan taas maailmanmestaruustasolla.
kuinka moni näistä urheilijoista on niin kovalla tasolla, että heidät nähdään siellä, ovat vertailussa myös juoksee aivan liian vähän. Se on kuitenkin semmoista hyvää iskuttavaa harjoittelua, mikä sopii kaikille, ja se on semmoinen kaiken urheilimisen perusta juokseminen muualla maailmassa, mutta valitettavasti se on Suomessa tällä hetkellä unholassa, ja tämä on iso asia, mihin pitää koko suomalaisen urheilukentän puuttua. No onko näköpiirissä se, että siihen oltaisiin? Näin siellä iloinen meidän trio kuuntelee aivan lähietäisyydellä, kun täällä pistää bändi oikein kunnolla jamit pystyyn. Totta kai tässä odotellaan Keihään palkintojen jakoa, jotta kaksi suomalaista pääsee, Tero ja Antti pääsevät hakemaan mitalinsa. Ja muitakin palkintojen jakoja tässä ohjelmassa on. Sieltä tulevat Euroopan mestarin johdolla suomalaiset keihäsmiehet. Tosiaan 22-vuotiaiden Euroopan mestaruuskisat ensi kesänä kyllä ovat suomalaisittain. Täällä on Tero Pitkämäki seuraavat tuossa Nurmella myös hopeamitalisti Veseli, mutta tänne palkintokorokkeen taakse. Nyt niitä laukkuja sitten viedään eteenpäin ja hetken kuluttua menevät tuon haastattelualueen läpi myöskin, ja saamme sitten näiden upeiden urheilijoiden haastatteluja kuulla hetken kuluttua. Erikoinen oli reitinvalinta, ja se oli sen takia, että täällä alkaa palkintojen jako 4x100 miesten viestin osalta hetken kuluttua, ja näin marssitettiin nämä keihässankarit tuolta sitten. Onneksi olkaa. Onko se Tero jotain? Tänne tulee pikkuhiljaa koko kolmikko kasassa. Odotellaan vielä Tero Pitkämäkeä. Sieltä Tero myös. Onneksi olkoon, Tero. Aloitetaan mestarismiehestä. Antti, siinä vaiheessa kun se 88 metrinen lähti kädestä, niin tiesitkö siinä vaiheessa, että mestaruus tulee tänään? No en minä siihen luottanut vielä, että sen verran kovia jätkiä oli viivalla. Mutta kyllä se mulle sattuu aika hyvä heitto oikeaan kohtaan. Mistä tommonen heitto ja vire, koska ei pelkästään toi 88 metrinen, vaan koko sarja oli varmasti sun urasi paras. Mistä se löytyi? No kyllä se jo oikeastaan jo Kalevan kisoissa ja koko kesä on ollut aika hyvää vireä päällä, mutta ei ole päässyt sitä parasta esittämään, ja ajatukset on pikkusen pielessä ollut, mutta tänä päivänä löytyi kaikki kohille ja karsinta antoi sen verran itseluottamusta, niin kyllä minä tiedän, että minimitulos on tuo 83-70, minkä karsinassa heitin, niin se on minun minimitulos. Tänään vaan lähti kulkemaan ja on mukava seurata, kun muutti keppimit niin hienosti heitti. Niin Lassi, kuinka paljon te juttelitte keskenänne tuossa kisan aikana? No kyllähän sinne jonkun verran tulee juteltua, mutta ei mitään sen kummempaa. Vähän muiden heittoja katseltiin ja omia analysoitiin. Arvostelitte muiden heittoja? No kyllä katsottiin vähän, kun mulla näytti luistavan tuki ainakin joissain heitossa. No joskus neljäsiä voisi ehkä olla vähän katkerakin, mutta tällä kertaa kuinka hyvältä se tuntuu? No kyllähän se vähän katkeralla tavalla tuli, että olin kuitenkin kolmantena siinä ja Veseli heitti sitten kuitenkin ohi, että eikä neljäsiällä mitään voita, niin vähän se on katkera, mutta kyllä se varmasti iloksi muuttuu sitten myöhemmin. Ja Terolle vähän sama kysymys, arvokisamitaleita riittää, kuinka paljon tämä pronssi lämmittää mieltä? No kyllä mitali on aina mukava juttu, että kultaan ei tänään kyllä ollut sama, että Antti oli ihan omalla tasollaan ja paukautti heti kisan alkuun kovat kaaret. Ja itse en ihan siihen tulokseen päässyt, mitä havittelin, mutta ihan tämän päivän videeseen nähden sain ihan ok tuloksen kaivettua, että ei siinä mitään. Niin valmentajasi tuolta katsomosta arvioi vähän siihen suuntaan, että ne lähti vähän turhan paljon vasemmalle. Osaatko sanoa, mistä se johtuu? No, ja vähän väistin vasemmalle, että siinä vähän pientä tekniikkamurhetta, mutta eipä noita kisaheittoja ole takana hirveästi viime aikoina, niin kyllä se vähän näkyy tänään. Mutta onneksi sain siinä tuollainen 3 OK-heittoa, vaikka pieniä ongelmia olikin. Tero, kerro, kun sä teistä useimmiten oot juhlinut arvokisamitalia, että minkälaiset juhlat tänään pojille järjestät? Jaa, katsotaan nyt. Aamulla on aikaisin lähtö, ettei kovin pitkään sovi juhlia, mutta kai sitä jonkinmoista bilettä
laitetaan pystyyn. Antilta täytyy vielä kysyä, että milloin menee sitten se pielaveden ennätys rikki? No, sehän se vähän kismitti tuossa kyllä, että ei mennyt pielaveden ennätys, mutta kyllä minä enemmän tämän mestaruuden otan kuin pielaveden ennätyksestä, niin nämä on aika harvinaista herkkua meikäläisille, että kyllä on hieno voitto. Kiitos oikein paljon koko kolmikolle ja onnea vielä. Kiitos. Pirteitä suorituksia sellaisilta urheilijoilta, joilta ei odotettu välttämättä ihan jatkoon pääsyä edes. Esimerkiksi Oskarin Mörön finaalipaikka, niin huomioitava se, että Suomi on supercupissa joukkueiden välisessä kilpailussa ensi kesän. Ja siinä kun Ruuskasen heittoa vielä saadaan ihailla, niin pitkäaikaiselle Suomen joukkueen lääkärille Jussi Joukkelalle sinne Seinäjoen suuntaan terveisiä ja kiitoksia täsmennyksestä. Neljällä sentillähän se sitten kuitenkin livahti pieleen se pielaveden ennätys. Laukkasen tulos 8-8-2-2. Ja nyt suomalaisittain hieno hetki näissä Euroopan mestaruuskilpailussa. Keihään heiton palkintojen jako on edessä. Representing Finland. Ja Antti Pihlakoski jakaa palkinnot tänään. Bronssia, uran kuudes arvokisamitali. Tero Pitkämäki, hopeaa 2006, bronssia 2010 Euroopan mestaruuskisoista ja nyt jälleen kaulaan arvokisamitali. Bronssia Tero heittää tänään 84-40. Silver medalist representing the Czech Republic. Hopea mitalimies Tšekin Veseli 84-79. Ja siinä vaiheessa tosiaan kun tuo tuli viidennellä kierroksella, ennen sitä Suomella oli kolmoisjohto. Lopputuloksissa Lassi Etelätalo tosiaan sitten neljäs, mutta näin löi Tšekki kiilaa sinne. Ja jälleen kerran arvokisamitali. Tällä kertaa hopeinen. Gold medalist of 2014 European champion. Ja Euroopan mestari Zürichin kisoissa 2014 Antti Ruuskanen, olympiabronssimies, on näin myös Euroopan paras. Ja tuo Ruuskasen sarja on tänään häkellyttävä. Kaikki heitot päälle 83 metriä, kaksi päälle 86, ja se voitto tulos tänään 88-01. 40 vuoden tauon jälkeen suomalainen nousee EM-kisoissa keihäänheitossa korkeammalle korokkeelle. Antti Ruuskanen, Euroopan mestari. Please acknowledge our European medalists in the men's javelin. Antti Ruuskanen antaa vielä todellakin pusun tuolle kultamitalille ja kyllä se hienosti kiiltää. Ja näiden kisojen päätöspäivänä siis Suomelle Antti Ruuskaselle keihäskulta ja Tero Pitkämäelle keihäässä bronssia. Zürichin Euroopan mestaruuskilpailuiden
suomalaissankari. Terveisiä kotiin. Kisastudio kuumana, kisastudio kuumana. No niin, terveisiä kotiin, kisastudio kuumana. Ja nyt todella niitä maukkaita mitalikahveja voidaan tässä alkaa nauttia vähitellen. Kiitoksia tästä vajaasta viikosta selostamon puolesta. Kiitoksia.